En mä ikinä suunnitellut mitään tämmöistä, että musta tulisi niin kuin noita alan yrittäjä. Ihan niin kuin pienestä pitäen, niin noidat on aina vetänyt mua puoleensa. Mä oon tietämättäni tehnyt asioita just sillä tavalla, mitä oikeasti noidat on tehnyt. Kun mä oon ollut yli 15-vuotias, niin sitten alkoi enemmän tämmöinen historia ja kansanperinne tulemaan. Et se oli niinku ylipäätään kaikki, niinku, mitkä oli yliluonnollisia asioita, niin kiinnosti. Mutta sitten 2013 niin äidin kanssa sitten aloitettiin yhdessä nämä tämmöiset henkiset kurssit ja oikein se semmoinen käytännön harjoittelu. Tai alkoi sitten se käytännössä asioiden opiskelu. Loitsuissa niin kuin keskeisessä roolissa on se, että käynnistetään haluttu reaktio joko itsessä tai muissa. Eli loitsujen tarkoitus on ikään kuin tukea ja omalla lailla ehkä turvata sitä kulkua, sitä tavoitetta kohti. Magia pohjimmiltaan on energiaa ja sitten mitkä asiat siihen energiaan meidän ympärillä tai siihen magiaan vaikuttaa, niin on esimerkiksi ajatukset, tunteet. Ennen muinoin on aika tehokkaasti kitketty tämmöiset pakanalliset alkuperäisuskonnot ja rituaalit ja väen usko. Että musta tuntuu, että ehkä mun rooli tietyllä tapaa tässä sukulinjassa on ehkä sitten alkaa vähän elvyttää ja palauttaa niitä. Hyvin monella asiakkaalla on se, että heillä ei ole tavallaan paikkaa tai tilaa olla avoimesti oma itsensä. Hirveän monella ihmisellä on esimerkiksi yliluonnollisia kokemuksia ja he ei uskalla puhua niistä. Se on ihana nähdä ihmisissä, että he ehkä jopa ensimmäistä kertaa avoimesti kertoo niistä omista kokemuksistaan tai ajatuksistaan. Varsinkin tämmöiset medioistunnot, niin nehän on todella koskettavia ja asiakkaat itsekin tuntee sen hengen läsnäolon ja sen energian. Vaikka hirveästi mua pelotti lähteä päätoimiseksi yrittäjäksi, niin kaikki tämä, mitä mä teen, on sellaista, mistä mä tykkään. Niin se on ihan parasta. Ja sitten se, että pystyy tarjoamaan semmoista apua, mitä välttämättä moni muu eri alojen ammattilainen ei pysty tarjoamaan. Nyt on sellainen maaperä ja aikakausi, milloin on mahdollista ehkä ensi kertaa puhua näinkin avoimesti näistä asioista. Että nyt ehkä tulevaisuudessa mä pääsen olemaan muille ihmisille sitten se ihminen, kenet mä olisin tarvinnut aikoinaan.